Se on sit semmonen juttu jätkä seuraavaksi. Kun sä ajat tosta tällä vehkeelläs, ylinopeut, mä väännän sut semmoseen umpisolmuun. Ja sen jälkeen mä soitan kytät sun perässä. Joo. Nyt sä ajat tonne, sä näytät missä sä asut. Mä en asu tuolla. No mitä sä teet täällä? Sit sä vedät joka kerta aivan vitusti. Ymmärrätkö sä oikeesti, että täällä on pikkulapsia? Joo, kyllä mä varon niin. Tehdäänkö yksi semmonen pikku juttu? Mä näen sut kerran vielä ajavan. Niin. Se sun kilpi on tästä moposta. No se meni poikki. Noniin, elikkä sä menetit siinä sit saman tien hommassa. Mä soitan sit saman tien tähän poliistiin. No. Okei, mä kerron Ei auta! Mä olen sanonut sun viime vuonna tästä samasta asiasta. Viime vuonna? Mulla ei oo sanottu mitään. Noniin, mut sä olet ajanut tässä tänään niin monta kertaa. Mä oon ajanut yhden kerran. Joo, sä et aja metriäkään tuolla vehkeellä. No, käykö se, että mä vedän himaa? Ei. No. Koska sä mä laitan sen tohon noin. Ei auta. Mä pistän sen tohon, mä tuun tähän. Mennään vaikka tohon noin. No Lindgren Juha tässä Kirsikkokadulta, terve. No, Hei, täällä on tämmönen yksi jätkä, joka vetelee tämmösen rekisteröittömän lupun, joka lähti nyt.